Video sisältää mainintaa seksuaalisesta hyväksikäytöstä, lapseen kohdistuvasta väkivallasta ja seksuaalisesta ahdistelusta. Jos koet nämä asiat ahdistavaksi, suosittelen poistumaan jo nyt. Myös Rikolle pieni huomautus. Älä yritä uhitella, että tästä videosta seuraisi jotain pahaa, mieluummin hyväksy ja myönnä tämä asia. Hei taas! Suurin osa Rikon yhteisöstä on varmasti kuullut tai tietää näistä aiheista jo, mutta päätin silti tehdä videon, että nämä päätyisi kaikkien korviin. En jaksa alkaa jaarittelemaan turhanpäiväisiä asioita, joten mennään suoraan aiheisiin. Ei mitään saatana esilekkejä, suoraa toimintaa. Aloitetaan kaikista isoimmasta kohusta, joka tuli julki noin marras-joulukuun välissä. Nimetön henkilö tiputti viestin yhdelle Discord-kanavalle, jossa luki: "Nyt on asiakirjat tilattu." Tässä vaiheessa tiedettiin jo, että Riko on tuomittu seksuaalirikoksesta. Kuitenkin ihmiset janosivat lisää tietoa. Halusimme kaikki tietää kaiken. Rikolle alettiin jo tässä vaiheessa mainita asiasta, mutta hän ei ottanut mitään kantaa, pikemminkin vain suuttui, kun asiasta mainittiin. Noin 8 pitkän päivän jälkeen saimme lisää tietoa. Asiakirjat olivat nyt hallussa. En halua näyttää papereita kuitenkaan videolla, mutta ne saa helposti omaksi luettavakseen. Keksin kyseiselle 13-vuotiaalle nimen, että tätä olisi helpompi ymmärtää. – 15. maaliskuuta 2019. Seppälä on pakottanut 13-vuotiaan Annan sukupuoliyhteyteen kanssaan käyttämällä henkilöön kohdistuvaa väkivaltaa ja uhkaamalla käyttää sellaista väkivaltaa. Seppälä on tarjonnut olutta asunnossaan käymässä olleelle Annalle ja alkanut koskettelemaan Annaa rintojen ja takapuolen alueelta vaatteiden päältä sekä suudellut tätä, jolloin Anna on päättänyt lähteä pois asunnosta. Annan yrittäessä poistua asunnosta Seppälä on joko nostanut tai vetänyt Annan sängylle, minkä jälkeen hän on riisunut tämän housut. Seppälä on tämän jälkeen mentyään makaamaan sängyssä selällään olleen Annan päälle, pitäen kyynärvarttaan poikittain tämän kaulan päällä, jolloin Annan on ollut vaikeata hengittää. Tämän jälkeen Seppälä on ollut vaginaalisessa sukupuoliyhteydessä Annan kanssa tunkeutumalla sukupuolielimellään tämän emättimeen. Teon aikana Anna on sanallisesti kieltänyt Seppälää ja pyytänyt tätä lopettamaan. Anna on myös huutanut apua, jolloin Seppälä on painanut kätensä Annan suulle. Seppälä on teon aikana uhannut tappaa Annan, mikäli tämä kertoo asiasta, sekä uhannut voivansa tainnuttaa halutessaan Annan pitäessään kyynärvarttaan tämän kaulalla. Anna on fyysisesti vastustanut tekoa työntämällä jaloillaan Seppälää kauemmaksi, jolloin hän on onnistunut pääsemään pois tämän alta ja juosten poistunut asunnosta pukematta päälleen housuja ja kenkiä. Anna on asunnosta poistuttuaan piiloutunut lähistöllä olevan lumikasan taakse. Raiskausta on pidettävä törkeänä, koska teon kohteena on ollut 18 vuotta nuorempi lapsi. Seppälä on kiistänyt syytteet. Tuomio on annettu asiasta 29. tammikuuta 2021. Tuomiota ja maksettavia korvauksia Riko sai 1,150 euroa loukkauksen aiheuttamasta kärsimyksestä, 8,000 euroa psyykkisen tilan häiriintymisenä ilmenneestä tilapäisestä haitasta, 500 euroa kivusta ja särystä, sekä ehdotonta vankeutta 4,5 vuotta, mutta hän istui vain alle 1 vuoden. Toivon, että kyseinen uhri on voinut päästä tästä jollain tavalla yli ja saanut tarvittavaa apua. Hänelle haluan kaikkea hyvää. En voi ymmärtää enkä käsittää, kuinka Riko on voinut toteuttaa tällaista. Riko olisi itse voinut hakea apua hänen sairaisiin parafilioihin ennen kuin hän aiheutti uhrille näin kovaa kärsimystä.
ken tietää, jos uhreja on jopa useampi, jotka eivät ole tulleet esiin tai niistä ei olla tehty rikosilmoitusta. Rikosta on myös monia klippejä, joissa hän puhuu todella ällöttävästi lapsille ja jopa aikuisillekin. Tässä ainakin yksi esimerkki. Mä tunnun sikotteet kaikkiin perseeseen. Hey, stop! Why? Yes, please do. This is sickening. Okei, tuu ihmeessä. Siis ihan oikeesti, mistä sä kuvittelet, että mä olisin niinku homo? Siis ihan sama, kyllä kaveritkin voi nussia toisia perseeseen, tiesitkö sä? Ymmärräksä, että homoudessa ei oo mitään väärää? Mä rupeen vaikuttaa siltä, että sä oot. Haista vittu. Mä juon niinku kaljaa ja tää yks on kännis, ihan helvetin hyvin menee. Oikeesti. Miltä maistuu, Riko? Ja vittu Hyvältä. hyvältä. Yhtä hyvältä kuin Ninjaron ja Kyrpä. Siis mitä? Mä oon Jeesus Jumalan. Hei, mä oon Jeesus Jumalan poika. Hei. Hei, kuunnelkaa. Kun Legion on Jeesus, mä oon Jumala. Tiedätkö sä, miltä se sun äitis kuulosti viime yön, kun se otti mut suikkariin? Mun äiti on vittu influenssa, saatana. So. Itsellänikin on omia kokemusta Rikon ällöttävistä sanomisista, mutta en halua niistä puhua tällä videolla. Riko, nyt on aika, että myönnät asian kaikille, etkä suutu jokaiselle, joka edes viittaakaan tähän aiheeseen. Hae apua ennen kuin aiheutat jollekin toiselle enää yhtään näin ällöttävää, oksettavaa ja karmivaa tekoa. Se on oma päätöksesi, haetko apua, mutta voin luvata, että jos et hae, se apu tulee sun luoksesi vähän eri tavalla. Kiitos kun katsoit tämän videon, videota saa ja olisi hyvä jos tätä jaettaisiin. Muistakaa että olette tärkeitä. Paitsi sinä Riko, sinä olet sairas. Mutta hetkinen. Minulla taisi olla salainen klippi vielä. Kaikki asiakaspalvelijamme ovat varattuja. Palvelemme sinua mahdollisimman pian. Jonotus on maksullista. Maksut määräytyvät soittajan operaattorin hinnaston mukaan. Olet jonossa 7. Joo, ja vuosi oli 2022. Joo. Ja maakunnan tarvisin. Helsinki. Joo, Uusimaa. Uusimaa. Ja oliko nimi sitten minkälainen? Riku Seppälä. Kiitos. Joo, täällä löytyy 5 tulosta sillä nimellä, mutta joo, voin toki nuo kaikki sitten kertoa. Joo. Katsotaan. Tai jos teillä on syntymävuosi, niin pystyy... Syntymävuosi rajaamaan. 1998. Joo. Joo, tässä näyttäisi olevan yksi tulos noilla. Verotettava ansiotulo on ollut 8 euroa 56 senttiä.